sitä harjoitellaan. Joo, osa porukasta tekee kuivaharjoituksia trampoliinilla. Että siinä opitaan sen voltin pyöriminen ja sitten siirrytään kerroksille. On niin ikävää, kun se ei tarvitse kuin yhden kerran mennä pieleen. Kun se on yksi, yhden kerran niistä kaikista tuhansista hypyistä, mitä kaikki tekee, niin yksi. Tiedä, minne sä hyppäät. Tutki se pohja. Tiedä se paikka. Oon fiksu. Tee viisaat päätöksiä, minne sä hyppäät.